Hei kaikille ja tervetuloa mun kanavallemme ihmiset. Ja meillä on tänään ensimmäisenä vieraana Jaana Angle. Kiitos kun tulit. Ihanaa, olet minun ensimmäinen vieraani ja minä tässä samalla lyhyesti esittelen Jaanan. Eli Jaana on ura- ja yritysvalmentaja. Hänellä on tohtorin tutkinto käyttäytymistieteistä. Hän on IT-talon Anders Innovationsin henkilöstöjohtaja, monikulttuurisia avioliittoja tutkinut tutkija, ihmissuhdeneuvoja ja luennoitsija ja tietenkin vaimo sekä äiti. Puuttuko tästä vielä jotain? Oikein hyvä oli, ei puuttunut mitään. Hyvä. Autat urallaan paljon saavuttaneita löytämään merkityksiä uudelleen. Miten sinusta tuli valmentaja? Mistä kaikki alkoi? Kiitos Katri ensinnäkin, että pääsin tänne olemaan ensimmäinen vieraasi. Ja nyt tuli aika paha, että mistä kaikki lähti. Mä oon tykännyt aina tehdä paljon asioita ja mä oon ollut semmonen utelias jo lapsena. Ja mä oon ollut myös semmonen lapsi, joka tykkäsi sitten myös auttaa toisia ja opettaa toisia. Ja, mä koen, että se valmentajan työ oli semmonen, se on ollut varmaan jo silloin lapsena se mun unelma-ammatti, vaikka mä en tiennyt sitä. Ja mä oon monen mutkan kautta sitten kokeillut eri asioita, tehnyt niitä asioita, jotka kiinnostaa. Ja kun on ollut sellainen ihminen, jota on kiinnostanut moni asia, niin on sitten päässyt tekemäänkin paljon. Mutta jossakin vaiheessa mä huomasin, että se mitä mä halusin tehdä oli auttaa muita ihmisiä. Ja tämmöisinä aikoina, kun työelämä on murroksessa ja maailmassa tapahtuu paljon asioita, niin valmentaminen ja semmoinen ura ja elämän tapojen muutos, niin monet miettii niitä. Niin se oli semmoinen 4 vuotta sitten, kun mulla oli ensimmäinen ura valmennettava tässä face to face. Ja oikeastaan 4 vuotta sitten alkoi ihan kunnolla tämä uravalmennus, mutta valmennuksia olen tehnyt varmaan semmoinen 10-13 vuotta. Okei, aika pitkää. Aika pitkää, joo. Okay. Mutta sitten tämä uravalmennus oli semmoinen, se mun intohimo, mä halusin olla siellä ihmisten muutoksessa mukana. Niin. Hyvä. Kuka tai ketkä tarvitsee valmentajaa? Kaikki. Mä sanon, että varsinkin valmentaja tarvitsee omaa valmentajaa. Eli kun valmentaa muita, niin tarvii myös sitten sen oman valmentajan. Ja mä sanon, että valmentajaa ehkä tarvitaan sitten niissä elämänmuutostilanteissa ja semmoisissa ehkä solmukohdissa. Mutta kun mä sanoisin, että elämä on semmoista jatkuvaa muutosta, niin valmentajan avun ottaminen ei ole koskaan, mä sanoisin, että se ei ole koskaan turhaa. Ja tää oli nyt ehkä sitten niinku karrikoiden, että jos nyt sitten kysytään, että mitä ne tilanteet on, niin mä sanoisin, että ne elämän muutostilanteet, niin niissä kannattaa sitten kyllä kääntyä valmentajan puoleen. Joo, ja minäkin olen tosiaan käynyt Jaanan 5 päivän valmennuksessa ja hänen ilmoituksen Facebookissa näin ja se sattui juuri silloin sopivasti, kun itsekin vaan totesin itselleni, että mä tarvin apua. Mä haluan jotain muuta, mä haluan jotain uutta, mutta en oikein itse tiedä mihin suuntaan minä lähden. Ja sitten, tadaan! Siellä oli ilmoitus ja minä tartuin tilaisuuteen. Se on myös semmoinen hyvä muuten pointti huomata
ne oikeat ilmoitukset ajoissa, että ne ei koskaan ole turhaan sinulla jostakin, kun ne pomppaa esiin. Että jes, sä oot toivonut ja tästä nyt sä saat sen, niin sen kuvan tartut ja sen jälkeen vasta katsot, mitä se tuo tullessaan, että sille ei ole mitään hätää, että aina kannattaa. Jos tulee semmoinen sisäinen hehko, että hei, tää on mun, niin se on sinun aina yleensä. Mutta kerrotko, miten tästä työstä voi nauttia näin pitkään? Mä oon aina miettinyt ja ihailut tavallaan niitä, jotka jo opiskelijavaiheessa tietää, että heistä tulee lääkäreitä, heistä tulee jotakin tutkijoita ja ne ovat aloittaneet ja jatkaneet samaa linjaa. Minä itse on tavallaan, siis vaikka on ollut ihmisten kanssa tekemisissä toki eri alalta, niin kuin asiakaspalvelija ja matkailualalla on ollut, niin mikä on se ominaisuus, joka saa ihmisen pysymään suurin piirtein niin kuin samoilla raideilla, vai onko se semmoinen harhakäsitys vaan, että ne tavallaan sitten vähän seikkailee, mutta kuitenkin pysyvät siinä samassa, että miten näin tapahtuu? Mä sanoisin, että on ehkä, mä jakasin ehkä nyt niin kuin 2 kategoriaan, että on ihmisiä, joilla on ollut jo hyvin nuoresta se ajatus, että vaikka mä haluan tutkimusmatkailijaksi tuonne Afrikkaan ja hänellä on hyvin selkeä visio siitä, että hän haluaa olla siellä tutkimusmatkailijana. Ja hän on lapsena jo tehnyt niitä asioita, että hän pääsee sinne Afrikkaan tutkimusmatkailijaksi. Ja hän on äärettömän kiinnostunut sitten niistä tietyistä asioista ja syventää sitä asiantuntijuutta siinä tietyssä alassa. Ja hänen intohimo on siellä, eli hän kokee niin kuin suurta uteliaisuutta ja intohimoa sitä tiettyä niin kuin, asiaa kohtaan. Ja hänellä on niin kuin hyvin selkeä se kuva, että mikä se on se hänen niin kuin polku. Mm-hmm. Mutta sitten on ihmisiä, joita voisi kutsua, olisiko he sitten moniosaajia, generalisteja, mikä se olisi sitten se sana, mikä kuvaisi sitten heitä. Eli heillä kiinnostaa monet asiat. He on hyviä monissa asioissa. Mitä he vaan kokeileekin, niin he osaa sen ja he pystyy niin kuin tekemään sitä. Ja se onkin sitten siellä uran alkuvaiheessa ehkä vaikeaa. Ensinnäkin se, että mihin minä lähden opiskelemaan, kun kiinnostaa niin moni asia. Ja opiskeluvaiheessa voi olla, että mä lähdenkin opiskelemaan jotain muuta, että nyt ei tämä kiehdokaan. Ja sama sitten työelämässä, että tekee monenlaista ja kokeilee niin kuin monenlaista ja ehtii tehdäkin elämässä sitten aika paljon asioita. Mä näen, että työelämä tulee olemaan tulevaisuudessa vähän semmoista rikkonaisempaa, että yhä harvemmin me enää tullaan tekemään 40 vuotta jossakin yhdessä työpaikassa tai 1-2 työnantajan palveluksessa. Et mä näen, että se tulevaisuus tulee olemaan varmaan näille moniosaajille semmoinen, niin kuin, miten mä sanoisin, semmoinen, että se on jopa suotavaa tehdäkin monia asioita, koska ehkä tämän päivän maailma on vielä rakennettu sillä lailla, että pitäisi jo tietää lapsena tai nuorena, että mikä sä haluat olla isona ja sitten tehdä sitä yhtä asiaa. Tämä maailmahan on vähän rakennettu aikanaan sillä tavalla. Mutta nyt tämä on alkanut vähän murtumaan ja on suotavaakin kokeilla monenlaista. Tietenkin jossakin vaiheessa muistan, kun ei ollut itsellä niin kuin tarkasti tiedossa, mitä minä haluan, niin lähdin ihan sille jollakin näppituntumalla hakemaan jotain. Mutta sitten on sellaisia tapauksia, jossa sinulle niin kuin, no varmaan vanhemmat vähän niin kuin määrittää, mihin sinä menet, mitä sinä tulet tekemään. Tai jotkut tietyt, niin kuin tänä päivänä on, että kun
sieltä kuvaruudusta sanotaan, millainen se pitää olla ja mitä pukea ja missä olla töissä. Ja nythän on nämä media-ammattilaiset ja bloggarit, niin miten tässä maailmassa pystyy olemaan oma itsensä? Miksi ihmiseltä häviää se, minulla se on ollut kadoksissa, se, että minä kuuntelen itseäni, vaan aina jotenkin vanhempaa ihmistä, viisampaa, ikään kuin itsellä ei ole vielä tarpeeksi sitä sisäistä tietoutta itsestään. Vasta kun rupesin nyt 40 tekemään jotain, mitä haluan ihan oikeasti tehdä. Niin miksi emme uskalla olla oma itsensä? Sanotaanko näin, että me alamme olla semmoinen ehkä ensimmäisiä sukupolvia, jotka pystyy lähteä rakentamaan sitä oman näköistä elämää. Jos katsotaan taaksepäin, niin se ammatti, joka sun vanhemmilla on ollut, niin todennäköisesti sinä oot sitten lähtenyt sukupolvesta sukupolveen. Niin. Mm-hmm. Ja jos katsoo vaikka meidän vanhempia ja heidän vanhempia, niin se on vielä vähän mennyt sillä lailla, että se on niin kuin, jos olet ollut lääkäriperheestä, niin silloin sinusta tulee lääkäri ja on vähän oletettukin, että sinusta tulee. Ja jos sitten ei olekaan tullut, niin sit sä oot vähän ehkä erilainen. Mä luulen, että ne juuret voi juontaa, tai ne varmaan juontuukin vähän sieltä. Ja sitten taas kun miettii sitä nykyajan mediaa ja minkälaista niin kun, viestiä sieltä mediasta tulee, että kaikkien pitäisi olla menestyneitä, rahallisesti. Menestyvä menestys, että semmoista glitteriä, glamouria ja sitten ihaillaan tavallaan sitten niin kuin sitä semmoista kiiltävää ulkokuorta. Niin ollaan vähän semmoisessa ristipaineessa. Ja sitten kun niitä uravalintoja nuori tekee, niin mä koen, että meillä ehkä Suomessa niin joudutaan tekemään ne uravalinnat vähän liian nuorena. Ja ei saada niihin apua tarpeeksi, että sitten joku äiti tai isä sanoo tai joku sukulainen, että sinähän olet hyvä siinä ja siinä, että sinustahan tulisi hyvä se tai se. Okei, no niin musta varmaan tulisikin ja sitten ehkä tehdään valinta sen mukaan. Että tavallaan mä koen, että se on ehkä niin kuin monen asian summa ja se oma ääni jää sitten vähän sinne niin kuin peittoon. Niin, ja kun jos sä oot jonkun lievästä panostuksesta ehkä aloittanut jo jotain ja sulla on kokemusta, niin ehkä se pelko tai epävarmuus, että se ei olekaan sinun tai siirtyminen johonkin täysin toisenlaiseen ammattiin, niin ei ehkä enää ole sitä uskallusta, ehkä kun sä oot jo kuitenkin useamman vuoden pyhittänyt omaa elämää, vaikka puhutaan 25-30, niin 30, niin toisaalta nyt kun oot itse 40, niin sullahan on vielä vaikka mitään tekemättä, kokematta, näkemättä, mutta jotenkin siinä iässä tuntuu, että onko se sitten tämä 40 kriisi, joka sitten vähän pöyhkii liiat pölyt ja nämä uskomukset pois. Mutta silloin 25 tai 30, niin ei ollut tämmöistä ehkä rohkeutta vielä lähteä kokeilemaan. En tiedä. Ei ollut. Ja sitten ehkä sitten tämä, niin kuin puhuit tästä 40 kriisistä, että onko se sitten sitä, niin silloin 25 ehkä sä ajatteletkin sitä elämää sillä, että mullahan on aikaa. Ja sitten 40 sä alat jo miettiäkin, että hitsi, että mä kyllä haluan tehdä niitä juttuja, mitä mä haluan, että ei tässä nyt enää niin nuori olla, että tavallaan se, että se elämäntilanne siellä 40 on vähän erilainen sitten kuin 25 vaikka. Niin, eli tavallaan uraa on jo jonkin verran tehty ja yrittäjänä on oltu, mies on, lapset on, talo on. Kyllä. Nyt pitää lähteä ihan täysin johonkin uuteen suuntaan kokemaan ja tekemään ja luomaan. Yes, no niin, eli olen oikeassa suunnassa nyt menossa, kun minä mietin. Sitten tähän varmaan juuri olikin mulla tuossa täydennyksenä, että mukavuusrajan ja niiden ulkopuolelle meneminen.
Miksi se on niin pelottava joskus? Muutos tapahtuu epämukavuusalueella. Eli me ihmisethän haetaan turvaa ja me halutaan olla siellä omassa tilassa, missä me viihdytään. Ja se, että sä lähdet sitten pois sieltä mukavasta, lämpimästä, omasta kuplasta tekemään jotain sellaista, mikä ei ole ehkä niin mukavaa. Mä muistan silloin aikanaan, kun aloittelin valmentajan hommia, niin minulle oli se vaikeaa, että mä toin oman itseni näin tänne kameroiden eteen. Se oli mulle tosi vaikeeta ja mä en voinut katsoa niitä kuvia enkä niin kuin haastatteluita, koska se oli epämukavaa. Mutta ilman sitä mä en olisi voinut tehdä sitä työtä tavallaan, että se oli ehto siihen, että mä tein niitä valmennuksia, että ihmiset tunsi minut. Niin mä koen, että se muutos, mikä meillä pitää tehdä oman itsemme kautta, on siellä epämukavuusalueella ja se on pelottavaa, koska sinähän muutut siinä. Että sä et ole enää se sama Katri tai sama Jaana, joka on tällä hetkellä, kun lähdet sitä muutosta tekemään, koska muutoksessa sun pitää tehdä eri asioita kuin tällä hetkellä. Kyllä, totta. Ja tässä nyt voisin tuoda esiin juuri tämän hetkisen tilanteen, että olen tekemässä itselleni omaa historiaa. Tämä haastattelu on ihan ensimmäinen elämässäni ja kyllä minua jännittää ihan hirveästi. Ja katsotaan sitten, miten se sitten seuraavalla kerralla menee. Mutta kuvitellaan nyt sitten, että ihminen tiedostaa, että haluaa muuttua. Hän on motivoitunut. Nyt varmasti löytyy YouTubesta erilaisia motivaatiovideoita ja hän on innoissaan. Mutta 2, 3, 4, 5 päivää menee ohi, niin se alkaa hiipua. Miten sitä intoa ylläpidetään ja miksi joillakin ei tapahdu mitään? Et mikä on se, onko se nyt ongelma, että kun sä haluat ja sulla on intoa, mutta sen ylläpitäminen ja niiden askeleiden tekeminen on vaikeaa tai mahdotonta, niin kerro. Tässä mä puhuisin motivaatiosta ja motivaatio pelkästään ei riitä. Kun haluaa muutosta, niin kun se alkaa se muutosprosessi, niin sitähän ollaan innoissaan, että nyt mä teen ja nyt mä lähden ja tästä tämä nyt lähtee. Mutta kun me ollaan tekemässä erilaisia asioita, mitä me ei ole totuttu tekemään, niin me joudutaan tekemään niitä ei-mukavia asioita monesti, niin se motivaatio ei pysy yllä, jos ei ole sitten tällaista, niin kuin me puhutaan me valmentajat volitiosta, eli siitä niin kuin motivaation ylläpitämisestä. Ja se tarkoittaa sitä, että täytyy tehdä toimintasuunnitelma, joka pilkotaan pieniin osiin, eli ei yritetä hypätä sieltä pisteestä A pisteeseen B niin kuin yhdellä loikalla. Älä syö norsua kerralla. Vaan tehdään sinne tiettyjä steppejä ja muistetaan aina juhlia sitten, kun on se tietty steppi. Itsensä palkitseminen. Kyllä. Joo. Pieniä juttuja, itselle vaikka ihana teehetki tai jotain sellaisia pieniä. Ei tarvitse olla aina isoja palkintoja. Ja sitten myöskin, kun tuossa kysyit, että kuka tarvitsee valmentajaa, niin mä näen, että tässä motivaation ylläpitämisessä se valmentaja tai sparraaja tai ystävä, kuka ikinä se on sitten tavallaan se, joka sitten vähän sitä sun motivaatioa siinä myös sitten niin kuin ylläpitää, tai sähän itse ylläpidät motivaatio. Sehän se on niin kuin lähtökohta. Mutta se, että kun on se toimintasuunnitelma ja sitten tehdään niitä asioita siellä suunnitelman sisällä, niin se, että ne askeleet, mitä sä teet, niin valmentajan kanssa käyt aina läpi niitä aika ajoin
Ja sitten tiedät next stepin. Ja sitten kun sä jäät jumiin, kun niitä tilanteita tulee, että nyt ei huvita, niin sulla on joku, kenen olla yhteydessä, että mua ei huvita. Ja sitten mietitään, että mitäs nyt. Mm-hmm. Niin mä näen, että tässä, että minkä takia sitten niin kun muutosprosessi epäonnistuu, niin se on se, että ei ole sitä volitioa. Eli sitä motivaation ylläpitämistä. Mm-hmm. Eli periaatteessa kun sulle tulee uusia juttuja eteen, sulle syntyy kenties uusia tunteita niihin liittyviä ja sä sitten jäät ihan yksin niiden kanssa. Pelko voi olla jotakin tietämättömyyttä asioista ja jos sulle ei ole kenelle kertoa siitä ja siellä toisessa päässä, jos ei ole henkilö, joka niin tavallaan tunnustaa ne tunteet, että sua vaan jännittää, että sua vaan vähän pelottaa ja mitä tapahtuu, jos vaikka se kauhuskenaario toteutuukin. Ja pikkusen lähtisi tavallaan hakemaan, että mitä jos sitten se ei tapahdukaan, koska me aina mietitään sitä, jos käy huonosti. Mutta mitä jos käy hyvin? Mitä jos sä menestyt? Eli kun meidän sisässä tuntuu asuvan joku semmoinen yleinen syyttäjä, niin miksi sinne vieren ei voisi istuttaa semmoista yleistä, mikä olisi se vastakohta? Kehuja. Yleinen kehuja, joka kehuu sinut siis vähintään 5 kertaa enemmän kuin se yleinen syyttäjä käy päälle. Niin että tällä tavalla, niin vois, jos se vaan olisi niin rakennettavissa sisään jollain tavoin, niin valmentaja voisi olla ainakin osittain siinä tukemassa sinun muutosta. Kyllä. Eli tarkoitan, että miksi joillakin ihmisillä, kun ne tuntee, että nyt ei tapahdu niin kuin ne haluaa, mutta ne takertuu vaan niihin tunteisiin eikä yritä muotoilla sanoiksi. Tai eivät osaa. Eli tämä osaamattomuus puhua, mitä tapahtuu ja kertoa ja tavallaan todeta itselleen, niin miksi ihmisille osittain on vaikea, kun on nähnyt, mulla on semmoinen tapaus, joka on niinku, ihminen, joka pelkästään niinku tunteilee. Sitten kun lähdet kysymään, että no haluatko sä tätä ja tätä, haluan, mutta hän ei ole osannut sitä itselleen sanoa. Eli hän on jäänyt jumiin siihen. Se on varmaan jumitilanne, Joo. Mä luulen, että siinä, että ihminen on jäänyt sinne niin kuin omien... Jos mä vastaan nyt niin kuin johonkin toiseen kysymykseen, niin sanot, ei nyt. Vaan kun ihminen on jäänyt jumitilanteeseen ja tavallaan niin kuin niiden tunteidensa vähän niin kuin vangiksi, niin hän on hirveän vaikea ylittää sitä kynnystä, koska meillä on 670 000 ajatusta päivässä, joista 95% on negatiivisia. Ja niitä samoja tunteita me mietitään huomenna ja ylihuomenna, eli me vellotaan vähän semmoisessa negatiivisessa. Ja siitä tulee normi. Ja me tiedostetaan, että se ei ole normi, että voi menee muutenkin, voi muuttaa omaa ajatustaan. No niin. Eli tämä on tärkeää, että kun tekee muutosta, niin sä joudut sen oman mielen kanssa tekemään töitä koko ajan, että sä sen, oliko se yleinen syyttäjä, sä käännät itsensä kehujaksi, eli sä kerrotkin, kun täällä sanoo, että Katri, että sinä et pysty, niin täällä, että Katri, että tämähän olikin mahtavasti tehty, että ihan mahtavaa, ensimmäinen podcast, yes. Että tavallaan se niin kun omien ajatusten, että sä huomaat aina kun tulee se negatiivinen ajatus, nappaat siitä kiinni, mietit, että miksi mä ajattelen näin, ja sit vaan päästät sen ajatuksen menemään ja sit eteenpäin. Eli tästä nyt tulee se vanha, jo puhki kulutettu sanonta, mutta se oikeasti niinku tavallaan kiteyttää sen kaiken, että onko sulla lasi puoliksi tyhjä vai onko se puoliksi täynnä. Just näin. Se on vaan se just. Yes. Vanha kansa on viisas. Ja nyt kun olet moniosaaja ja sä oot tutkinut ihmisiä ja sä osaat nähdä ja tiedostat ihmisen tarpeet, kuvitella, että sulla on todella iso työkalupakki edessä. Ja mitä sinä voisit tarjota, mitä työkaluja
katsojille, jotka ovat jo päättäneet, että ne haluaa muuttua, mutta ei ole vielä tietenkin muuten kuin että ottaa yhteyttä Jaanaan, niin jätän siihen alas Jaanan yhteystiedot, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä, kyllä tulee hyvää. Niin mitä semmoista 3 työkalua voisi tarjota, että ihminen pääsisi omin askelin edes kokeilemaan, miten hän voisi vaikuttaa omaan elämään? No, jos ajatellaan vaikka omaa elämää ja sitä omaa uraa, niin 3 asiaa. Niin päätä ensin, mitä sinä haluat. Mitä sinä haluat elämältä? Mikä on se asia, minkä sä haluat? Ja sitten mietit, että mitä sinä osaat. Ja mitä sinä haluat ehkä osata vielä lisää. Eli tavallaan se oma työkalupakki, että millä työkaluilla sitä lähdetään sitä. Listaukset. Niin ne tyhjenee päästä. Kyllä. Kun sä näet, niin sit sieltä voi tullakin semmonen pitkä lista ja sä oot, oho, sä oot ihan ammattilainen, vaikka ei sitä silleen pystyy tiedostamaan. Niin, kyllä. Ja sitten 3, niin, eli se oli se, mitä sinä haluat, sitten oli se oma osaaminen ja sitten 3, minkähän mä sanoisin, mikähän se 3 sitten voisi olla. Mulla oli äsken mielessä se, että mikä se sisäinen kehu. Se sisäinen kehu. Ja se voisi olla sisäinen kehu ja sitten se, että asetat ne pilkotut tavoitteet, että miten sä pääset sinne sun tavoitteeseen. Mahdollisimman pieniksi, niin ne tuntuu helpommiksi, niin sun ei tarvi kerralla koko kaappia kantaa, vaan sieltä se yksi hylly kerrallaan niin sanotusti. Kyllä. Joo. Okei. Olet valmentaja ja myöskin tarvitset toista valmentajaa, niin kerrotko nyt, kun olet toisen valmentajan valmennettavana, niin mitä pelkoja sulla on ollut, jota se toinen valmentaja on auttanut sinua ylipääsemään? Joo, tää on jännä juttu. Nämä pelot, niin ne ei koskaan poistu. Ne muuttuu aina. Eli kun pääsee siitä yhdestä pelosta, niin sitten tulee joku toinen. Ja sehän on meidän ihmisen luonto. Mehän ollaan niitä. Kuitenkin vielä meidän aivot on siinä metsästäjäkeräilijä. Selviytymistilassa. Eli aina tulee uusi pelko. Niin mä koen, että mä oon tarvinnut valmentajaa sitten ensinnäkin siihen omien pelkojen poistamiseen ja niiden niin kuin esteiden poistamiseen, että miten mä pääsen eteenpäin. Ja mikä pelko on ollut viimeisin? Niin mikä pelko on ollut viimeisin? Mitä Jaana voisi pelottaa vielä tässä elämässä? Mä oon ollut, siitä on päässyt jo aika hyvin pois, mutta mä oon ollut vähän semmoinen perfektionisti. Eli kun mä teen vaikka jonkun videon tai mä kirjoitan jonkun jutun, niin mä hiosin sen. Mä en uskalla laittaa sitä, koska mä ajattelen, että tää ei ole vielä valmis. Ja sit kun mä laitan sen sinne, niin mä en pysty sitä katsoa. Ehkä tämä on nyt semmonen, niin kun, se on vähän semmonen kesto niin kun pelko mulla. Tavallaan, olisikohan se sitten semmoista kasvojen menettämisen pelkoa, että nyt kaikki ihmiset pitää olla täydellistä. Niin, että mitähän ne ihmiset nyt ajattelee, kun mä sanoin noin tai jää niitä sanoja miettii, niin mä oon aika hyvin päässyt siitä yli, koska mä oon tullut siihen tulokseen, että meille jokaiselle on ne omat ihmiset ja mä en resonoi kaikille, mutta mä resonoin just niille oikeille ihmisille ja mä oon päässyt sillä tavalla sitten, kun on muuttanut sitä ajatustapaansa, niin niistä peloista sitten vähitellen yli. Okei. Mikä Jaanasta tulee isona? Mitkä on ne tavoitteet? Mitkä on ne unelmat tänä päivänä? Joo. Mun tavoitteet on tällä hetkellä, ne liittyy hyvin paljon hyvinvointiin, niin omaan kuin sitten sen niin kuin ympäristön. Ja mä haluan tehdä mun työssäni ja mun urallani jotain semmoista merkityksellistä
hyvää auttamalla muita, tuomalla sinne maailmaan ehkä yksi ihminen kerrallaan apua, toivoa, unelmien toteutumista, niin mä koen, että se on sinne ihmisten hyvinvointiin se mun niin kuin tulevaisuuden ura ja ihmisten auttamiseen. Ihmisten kanssa. Kyllä, No niin, ihmisten kanssa. Joo, kyllä. Ja sitten vielä, laitatko hetkeksi silmät kiinni? Palataan vähän menneisyydessä taakse ja Jaana on noin 7-vuotias koululainen ja hän juuri astumassa tähän ihmeelliseen koulumaailmaan ja hänellä on vielä hurjasti vuosia edessä. Mitä sanoisit sille pikku Jaanalle, miten tsemppaisit ja rohkaisisit hänet? Älä välitä mitä muut susta sanoo. Ole vaan oma itses, niin sä riität. Hyvä. Jee. Ihana. No niin. Kiitos. Tämä oli varmaan tässä. Tuli jo kyyneleet Mä saan sut itkemään. Yes. No niin. Kiitos kaikille. Ja jätän Jaanan yhteystiedot sinne jonnekin alas. Ja ottakaa ihmeessä yhteyttä, koska et välttämättä edes heti tiedä, minkälaisen uuden maailman saatat oven avata. Ja kiitän kaikkia. Kommentoikaa hyvin vapaasti sinne alas. Katsotaan sitten, kuka tulee mun seuraavaksi vieraaksi. Yes. Kiitoksia.